Hienoa! Olet aloittamassa työt uudessa työpaikassa tai saat ensimmäistä kertaa hoitaaksesi tehtäviä, jotka liittyvät iäkkäiden tai vammaisten henkilöiden kanssa työskentelemiseen. Työnantajasi voi edellyttää sinulta rikosrekisteriotteen tilaamista tietyissä tehtävissä. Jotta ote voidaan myöntää sinulle, on työnantajasi oltava sosiaali- ja terveysalan palvelun tuottaja tai henkilökohtaisen avun työnantajamallin mukaan toimiva henkilö. Ote voidaan myöntää, jos tulevaan työhösi kuuluu iäkkäiden tai vammaisten henkilöiden avustamista, tukemista, hoitoa tai muuta huolenpitoa. Näillä edellytyksillä rikosrekisteriote voidaan myöntää. Olet aloittamassa työn iäkkäiden tai vammaisten henkilöiden parissa. Työskentelet iäkkäiden tai vammaisten kanssa pysyväluonteisesti ja olennaisesti henkilökohtaisessa vuorovaikutuksessa. Työnantajasi on sosiaali- ja terveysalan palvelun tuottaja tai henkilökohtaisen avun työnantajamallin mukaan toimiva henkilö. Työsi tapahtuu Suomessa. Jos jokin edellytyksistä ei täyty, ole yhteydessä työnantajaasi. Tarvittaessa voit olla yhteydessä Oikeusrekisterikeskukseen. Helpoiten haet rikosrekisteriotetta Oikeusrekisterikeskuksen sähköisen asioinnin kautta, jonka kautta tilattuna ote on myös edullisempi. Ote maksetaan tilaushetkellä. Oikeusrekisterikeskus käsittelee hakemukset saapumisjärjestyksessä. Jos olet toisen EU-jäsenvaltion kansalainen, kysymme rikosrekisteritietojasi myös toisesta EU-jäsenvaltiosta. Hakemus kannattaa jättää hyvissä ajoin. Näet ja voit tulostaa rikosrekisteriotteesi heti sen valmistuttua Oikeusrekisterikeskuksen sähköiseen asiointiin kirjautumalla. Lisätietoja ja tarkempia ohjeita rikosrekisteriotteiden hakemiseen liittyen löydät nettisivuiltamme www.oikeusrekisterikeskus.fi.